joten päätin katsella kuvia ja ymmärsin koko tarinan saman tien. Kauan sitten, ennen mannerten syntyä, kun salama iski merellä, vesi muuttui sähköiseksi. Siitä nummuliitit saivat alkunsa. Osa niistä nousi maalle. Mutta meren syvyydessä asuivat radiolaarit ja maailman viimeiset nummuliitit. Muuan nummuliitti ei muistuttanut ensinkään sukulaisiaan. Se oli vähän kuin kiiltamaton. Ja vähitellen se lakkasi muistuttamasta ketään muuta kuin itseään.